Mitä ikinä elämässänne teettekin, muistakaa nämä 3 asiaa. Huvila, tutkielma ja antiikkiliike. Pitäkää niistä kiinni. Päämieheni on valmis tekemään tarjouksen tästä tutkielmasta. Tutkielma ei ole kauan. Minä en pidä holmeista. Ne on kylmiä. Miten niin kylmiä? Se on ihan normaali kiinteistövälitysliike. Ei Kalle myy meidän huvilaa. Pääsittekö sopimus? Totta kai. Kaikki on nyt sovittu ja allekirjoitettu. Perustelut maksukyvyttömyydelle. Mitä minä siihen laitan? Ihan kuin kirjoittaisin kuoli-ilmoitusta. Se on myynnissä. Mikä? Tutkielma. Mä tiedän, että tää on vaikea ajatus, mutta onko teillä mitenkään mahdollisuutta vaan antaa olla ja mennä elämässä eteenpäin? Mitä ikinä elämässänne teettekin, muistakaa nämä 3 asiaa. Huvila, tutkielma ja antiikkiliike. Pitäkää niistä kiinni.